Joo, mukavaa sunnuntaipäivää kaikille vaan sinne YouTubeen. Ja tällä kertaa testissä jättis vanhan ajan mansikka. Tämmöinen jäätelö. Kyllä. Siellä muuten Räikkösen Kimi niin ajo kilpailun voittoon. Tämän vuoden ensimmäinen F1-kisa ja voittoon tärräätti Kimi. Siinä se näkee, että vaikka nyt ei välttämättä ihan niin kuin Formula-sirkuksen ykköstalli olekaan, eikä silleen niin kuin paras autokaan varmaankaan, niin kyllä se, kun kuski on vaan kuski on kohdillaan ja kuskilla taidot kohdillaan, ajotaidot, niin kyllä niitä voittojakin sieltä tulee. Joo. Tää nyt on vähän muotoaan muuttanut, mutta ei kai se nyt niin vaarallista ole. Kyllä. Analyyttinen testi. Kyllä, tää on ihan jees. Vaikka nyt hieman muotoaan onkin muuttanut, niin kyllähän tämmönen jättis vanhan ajan mansikka jäätelö, niin tämähän on oikein hyvä. Ei kai tästä nyt hirveän syväluotaavia arvioita pysty oikein tekemään. Jäätelölle maistuu, mansikka maistuu. Kylmää. Viisi kautta viisi. Hyvä. Kylmä se ainakin on. Mutta jottei tämä nyt ihan täysin fiaskoksi menisi koko testi, niin näihin kuviin ja tunnelmiin oikein mukavaa sunnuntaipäivän jatkoa kaikille. Ja Kimille paljon onnea. Formula 1 vuoden 2013 ensimmäisen Formula 1-kisan voiton johdosta.